This was very realistic. Piti vähän tottua niihin olosuhteisiin. Sitten huomasi, että siellä on muitakin ja miten pystyy niihin reagoimaan. Ja historiaopetuksessa ollaan suunnittelemassa digitaalisia ympäristöjä, joissa sitten ajetaan VR käyttää. Pääsee sitten siihen hetkeen kiinni, missä se kaikki on joskus ehkä tapahtunut. Niin se on se juttu. This was completely out of what I was imagining. Nice to meet you.